Marko. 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 Marko, missä on Marko? Nyt ei aina saatana kännissä autolla vittu. Nyt ei aina kännissä autolla. Missä sinä oot Marko? Nyt ei aina kännissä vittu autolla. Minä unta äsken, että ajetaan kännissä autolla. Vaan nyt ei... Ai niin, minä luulen, että se Marko on siellä sinun sängyssä, mutta eipä ollut. Minä luulen, että Marko on sinun sängyssä, mutta eipä ollut. Ei ajeta kännissä autolla. Minä luulen, että se Marko nyt lähtee ajamaan kännissä autolla. Vai ei nyt ei ajatella saatana millään autolla. Tää on vähän paskat noin sinun hiiri tässä. Vittu, mulla meni käsi kippiksi. Ai saatana. Miten tämä saa minä käden korjata? Tää on minun niinku päämäärä, että kännissä ei autolla ajeta. Mikä se on se tuo?